Onko tiedon kerääminen CNC-koneista ja tehtaan linjoilta haastavaa? Manuaalinen tai vanhakantainen antureihin perustuva tiedonkeruu on hidasta, altistaa virheille ja voi johtaa tehtaan tehokkuuden laskuun. IGU DataSync mahdollistaa automatisoidun tiedonkeruun mistä tahansa CNC-koneesta tai Siemensin PLC-yhteydellä varustetusta linjasta, jonka avulla voitte seurata tuottavuuttanne reaaliaikaisesti. IGU DataSyncin avulla saatu data integroituu saumattomasti ERP, MES ja muihin järjestelmiin. Tiedonkeruumme auttaa lyhentämään seisokkiaikoja, sillä saatte välittömästi ilmoituksen mahdollisista ongelmista tai tyhjäkäytöllä olevista laitteista historiadataa seuraamalla. Data viedään helposti MS SQL-tietokantaan, josta sitä pystyy hyödyntämään erilaisten sovellusten, kuten Visual Factory, Power BI, ClickSense ja muiden kolmannen osapuolten työkalujen avulla. IGU DataSynciä ja adaptereita on asennettu Pohjoismaissa satoihin koneisiin. Olemme valmiita tekemään asennuksia ympäri maailman. Takaisinmaksuaika on vain muutamia kuukausia. Kokeile 60 päivää ilmaiseksi, jonka jälkeen maksullisen version avulla saat varsinaisen lisenssin käyttöösi. Ota meihin yhteyttä tänään ja aloita matkasi kohti älykkäämpää ja tuottavampaa tehdasta. IGU DataSync on todella mahtava.